Jeesus Kristus on ainut tietotuus ja elämä. No, ensinnäkin sä siellä 15 vuotta olet koulusysteemeissä, jossa sinulle valehdellaan koko ajan, kerrotaan asioita näin ja näin ja näin. Ja aina siellä on muutamat asiat, mitä sinä tarvitset. Muu on rahalla tehtyä propagandaa ja valetta. Jeesus Kristus on ainut tietotuus ja elämä. Hän antoi sinulle elämän. Mun mielipiteellä ei ole mitään merkitystä ja mulla ei ole tarvettakaan tuoda kenellekään mun mielipiteitä millään tapaa, sillä mä oon tuomassa täällä Jumalan sana, joka on ainoa tietotuus ja elämä. Ja se on muuttumaton. Ihmiset on muuttunut, ihmiset luulee olevansa jotakin muuta mitä ovat. Ja Jumalan sana on tasan tarkkaan se sama ja se on ilmaiseksi saatu. Eli tämä on armossa sinä olet pelastunut uskon kautta. Ja tämä ei ole sinun omia tekeleitäsi, vaan tämä on lahja Jumalalta, joten sinä et voi tekojesi kautta päästä tähän, joten et voi sillä pröystäillä.